Moi taas. Nyt pari sanaa suomen kielen lauseista. Sentences of Finnish language. Pari sanaa. Meillä on sanat kuin magneetti. Toinen sana vaikuttaa toiseen. Word effects. Another word. Ne ovat kuin magneetti. Kun mä kysyn sinulta, ketä sä rakastat? Tai mitä sä rakastat? Ketä sä rakastat? Tai mitä sä rakastat? Rakastaa ketä? Tässä on ihana mies. Tässä on kesä. Tässä on hevonen, nainen, lapsi ja pöllö. Mitä tai ketä sä rakastat? Mä rakastan tätä ihanaa hullua miestä ja aurinkoa ja kesää. Rakastatko sä? Mä rakastan villiä hevosta ja mä rakastan pöllöä ja sinua. Mä rakastan lasta ja lapsi rakastaa äitiä. Ketä sä rakastat? Mitä sä rakastat? Etsiä, search, etsiä. Minä en tiedä, missä minun avain on. Missä se on? Missä minun... Minä etsin... Nyt minä löydän. Minä en tiedä, missä minun lompakko on. Missä? Nyt minä löydän. Missä minun puhelin on? Nyt minä löydän. Minä etsin. Tämä on avain, lompakko, puhelin tai kännykkä. Lapsi, nainen tai mies. Tämä voi olla tyttöystävä, miesystävä. Ketä sä etsit? Tai mitä sä etsit? Mä etsin avainta. Missä? Lompakkoa. Mä etsin lompakkoa. Mä etsin kännykkää. Mä etsin lasta tai ystävää. Mä etsin miestä tai vaimoa. Etsiä mitä ketä. This verb needs mitä ketä. Etsin miestä, etsin vaimoa, etsin avainta. Se on kuin magneetti. Minä tarvitsen etsin avainta. No niin. Mitä kieltä sä puhut? Puhua mitä? Mitä kieltä sä puhut? Puhua mitä? Mä puhun suomea. Mitä kieltä sä
puhut? Mitä kieltä sä puhut? Mä puhun suomea. Soittaa. Mitä? Soittaa magneetti myös. Mitä? Mitä sä soitat? No, mä soitan pianoa. Tai huilua. Mä soitan rumpuja. On 1, 2, 3 paljon rumpuja. Mä soitan sähkökitaraa. Saksofoni on paras. Minä soitan saksofonia. Tai puhelinta. Minä soitan puhelinta. Joskus. Tai suuta. Voin soittaa suuta. Mitä sä soitat? Soittaa plus mitä? No mitä sä katsot? Mä katson läppäriä. Mitä sä katsot? Tämä on nainen, lapsi, kirja. Onko moderni televisio? Mä katson telkkaria tai kuvaa tai lasta. Mä katson kirjaa. Nyt mä katson sinua. Mä katson sinua. Katsoa mitä ketä. Ketä sä ymmärrät? Tai mitä sä ymmärrät? Ymmärrätkö sä suomea? Ymmärrätkö minua? Ketä sä ymmärrät? Ketä sä ymmärrät? Tai ymmärrätkö sä poroa? Ymmärrätkö poroa? Tässä on nainen, poro, lapsi, koira ja koira, opettaja, mies, onko hän iloinen? Mies, iloinen mies. Suomi, suomen kieli. Mitä sä ymmärrät? Ketä sä ymmärrät? Mä ymmärrän tätä naista hyvin. No, mä ymmärrän poroa. Jos mä sanon en ymmärrä poroa, myös voi sanoa. Mä ymmärrän koiraa. Ymmärrätkö sä miestä? Mä ymmärrän miestä ja opettajaa ja suomea. Mitä sä ymmärrät? Auttaa. Auttaa. Ketä auttaa mitä? Mummo. Onkohan tässä äiti tai lapsi sairas ihminen, ystävä tai naapuri, naapuri. Autatko sä häntä? Ketä sä autat? Mä autan
sairasta lasta. Mä autan sairasta lasta. Mä autan mummoa. Äitiä, lasta. Mä autan ystävää ja naapuria. Ketä sä autat? Auttaa plus ketä tai mitä? Auttaa ketä? Ymmärtää. Ketä? Katsoa mitä tai ketä? Soittaa mitä? Puhua. Puhua mitä? Etsiä. Etsiä. Search. Etsiä. Mitä tai ketä? Rakastaa ketä tai mitä? On sanat kuin magneetti. Auttaa, rakastaa, ymmärtää, puhua ja niin edelleen. So on. On sanat tarvitsevat mitä? Ketä. Rakastan sinua. Rakastan pöllöä. Mitä sinä rakastat?